Jumalan armojen rauhaa, ystävät. Ja samoin myös teille, ystävät, jotka myöhemmin katselette tätä YouTube-tallenteelta. Vaikka nyt on tuomio sunnuntai, niin en käytä kyllä sitä hyväkseni. Kerran vuodessa on tuomio sunnuntai, niin silloinhan pitäisi oikein tuomion saarna pitää, mutta en nyt taida kyllä lähteä tähän. Mutta mitä sydämellä tähän päivään? Ystävät tapaa vuosien jälkeen marketissa. Miten sinulla menee? Mikäs tässä Jumalan kämmenellä? Sehän on hienoa. Niin, tosin silloin on kyllä vaikeampaa, kun Jumala vaihtaa kättä. Tämä humoristinen juttu pitää kyllä siltä osin paikkaansa, että jokaisen elämään mahtuu monenlaisia, välillä haastaviakin käänteitä, eikö totta? Mutta en tiedä nyt sitten ihan konkreettisesti sitä kädenvaihtoa, että tuleeko siitä nyt suoranaista ongelmaa. Edellisessä kymmenennessä profeetta Elisa ja Jumalan ihmeet saarnasarjan osassa tuli esille ongelma, joka ilmeni yhdessä Elisan profeettakouluista. Tuon profeettakoulun opetustila oli tullut ahtaaksi, jonka seurauksena koulun oppilaat esittivät Elisalle selkeää suunnitelmaa tuon asian ratkaisemiseksi. He esittivät, että kukin heistä oppilaista voisi Jordanin rannalla kaataa yhden puun ja hirsistä rakennettaisiin paikka kokoontumista varten. Eräs oppilaista pyysi myös Elisaa lähtemään mukaan, ja hän suostui siihen. Kun eräs heistä kaatoi puuta, niin tuon oppilaan lainaaman kirveen terä irtosi ja putosi Jordaniin. Hädissään hän etsi apua Elisalta, ja Elisan veistettyä puun kappaleen ja heitettyä se putoamispaikkaan tapahtui taivaallinen ihme. Terä nousi pintaan ja oli otettavissa talteen. Sitten katselimme samaisesta toisen kuningasten kirjan 6. luvusta, kuinka Aramin kuningas oli sodassa Israelia vastaan ja joutui hämmästyksekseen toteamaan, että Israelin joukot kykenivät aina uudestaan ja uudestaan välttymään hänen joukkojensa väijytyksiltä. Aramin kuningas oli jo varma siitä, että hänen joukoissaan täytyi olla maanpetturi, joka vuoti Israelille tietoja sotilaittensa liikkeistä. Kun hänelle selvisi se, että profeetta Elisa välitti Israelin kuninkaalle tarkat tiedot Aramin joukkojen väijytyksistä, valtaansa laajentumisesta haaveileva kuningas näki, että tämä profeetta on kiinni otettava ja pysäytettävä mahdollisimman pian. Kun Aramin kuninkaalle kerrottiin, että profeetta Elisa olisi Dootanissa, niin hän lähetti välittömästi suuren sotajoukon hevosineen ja sotavaunuineen piirittämään kaupunkia. Kun Elisan palvelija näki, mitä oli tekeillä, niin hän hätääntyi ja kääntyi pelokkaana Elisan puoleen sanoen, voi herrani, mitä me nyt teemme? Elisa rauhoitteli palvelijansa todeten, että niitä, jotka ovat meidän kanssamme, on enemmän kuin niitä, jotka ovat aramilaisten kanssa, ja pyysi Herraa avaamaan palvelijansa silmät. Silloin Herra avasi palvelijan silmät, ja tämä näki, että vuori oli täynnä tulisia hevosia ja tulisia vaunuja Elisan ympärillä. Ja nyt me jatkamme sitten tästä. Ja luetaan toisesta kuningasten kirjasta luvusta 6, jakeesta 18, jakeeseen 20. Toinen kuningasten kirja, luku 6, jakeesta 18, Jeesuksen nimessä. Kun vihollisia sitten tuli Elisaa kohti, hän rukoili Herraa ja sanoi, sokaise tämä joukko. Niin Herra sokaisi heidät Elisan sanan mukaan. Elisa sanoi heille, ei tämä ole oikea tie, ei tämä ole oikea kaupunki. Seuratkaa minua, niin minä vien teidät sen miehen luo, jota te etsitte.
ja hän vei heidät Samariaan. Heidän tultuaan Samariaan Elisa sanoi, Herra, avaa heidän silmänsä, että he näkisivät. Silloin Herra avasi heidän silmänsä ja he näkivät olevansa keskellä Samariaa. Elisa säilytti horjumattoman rauhansa silloinkin, kun Aramin joukot tulivat häntä kohti. Sillä hän tiesi, että kaikki asiat olivat todella hyvissä, turvallisissa ja suuremmissa käsissä. Onko tuttua, että kun ongelmat ja vaikeudet käyvät meitä kohti, niin me saatamme todeta, että enkös minä sanonut, että huonostihan tässä käy. Onko tuttu? Minulle ainakin on käynyt joskus tälläin. En tiedä sinusta. Mutta jälkeen olen sitten taas todennut, että voi, miten upeasti Herra hoiti asian. Ja suuri kiitos hänen puoleensa. Koen sanoa sinulle, joka olet maalannut tulevaisuutesi perin tummilla väreillä, että älä jätä kaikkivaltiasta Jumalaasi pois sinun laskuistasi. Hänen avullaan sinun tulevaisuuden näkymät ovat perin valoisat. Kiinnitä katseesi siis Kristukseen ja hänen mahdollisuuksiin vaikuttaa siihen, miltä tulevaisuutesi näyttää. Meillä on paljon opittavaa Elisalta ja hänen läheisestä suhteestaan Herraan. Elisa tiesi, että hänen rukouksensa tulevat kuulluksi. Minä uskon, että Herramme haluaisi puoleltaan päästä myös meidän kanssa läheiseen suhteeseen, aivan jokaisen meidän kanssa. Ja minä uskon, että meillekin on tarjolla mahdollisuus sille, että saisimme enemmän nähdä, kuinka rukouksiimme vastataan. Pyydetään Herraamme avaamaan ymmärrystämme, miten tämä voisi toteutua myös käytännössä. Lähestytään siis Jumalaa, niin hän Raamatun mukaan on luvannut lähestyä meitä. Unohtamatta toki Raamatun antamia avaimia Jumalan tahdon tuntemisessa, kuten roomalaiskirjeessä lukee luvussa 12, jakeessa 2. Roomalaiskirje luku 12, jae 2. Älkää mukautuko tämän maailmanajan menoon, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää, hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Profeetta Elisa oli selvästi puettu taivaalliseen viisauteen. Ja tätä, ystävät, meidän kannattaa ihan jokaisen tässä salissa, ja ystävät, jotka katselette myöhemmin YouTubesta, hengellistä viisautta kannattaa meidän ihan jokaisen anoa. Sitä ei ole liikaa, ei kenelläkään. Elisa pyysi Herraltaan asioita, jotka olivat Jumalan tahdon mukaisia ja jotka myös tuottivat Jumalalle kunniaa. Luetaan ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä luvusta 5, jakeet 14 ja 15. Ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 5. Jakeet 14 ja 15. Tämä on se rohkea luottamus, joka meillä on häneen. Jos me anomme jotakin hänen tahtonsa mukaan, hän kuulee meitä. Ja jos kerran tiedämme hänen kuulevan meitä, mitä tahansa anommekin, tiedämme myös, että meillä on kaikki, mitä olemme häneltä anoneet. Välillä on hyvä pysähtyä miettimään, että mitä me anomme Herraltamme, mitkä on meidän motiivimme? Onko pyyntömme Jumalan tahdon mukaisia, tuottavatko ne toteutuessaan myös kunniaa Jumalalle? Ja jos tiedät, että rukouspyyntösi tuottaa Jumalalle kunniaa, niin ole rohkea pyytämään. Amen. Ei myöskään mennä siihen järkyttävään perusansaan, että jos meistä tuntuu, huomatkaa, tuntuu, että Jumala ei kuule meitä, niin olemme lakanneet rukoilemasta. Tämä on vastaleirimme yksi kärkihankkeista.
Maailmassahan puhutaan aina näistä kärkihankkeista. Tämä on nyt vastaleirimme oikein sellainen kärkihanke. Saada uskovat luopumaan elävästä rukousyhteydestä. Ja näin meistä tulee perin vaarattomia ja harmittomia vastaleirimme näkökulmasta. Sekä kriittisyys kaikkia aitoja elämänmerkkejä kohtaan alkaa vain nostamaan päätään. Tuossa hetkessä, kun aramilaiset joukot lähestyvät Elisaa ja Elisaa hänen pyyntönsä joukkojen sokaisemisesta oli Jumalan tahdon mukainen ja se toteutui myös silmänräpäyksessä. Tapahtuiko tämä sotajoukkojen sokaistuminen ymmärryksen tasolla vai suoranaisena näkökyvyn menettämisenä, niin siihen nyt ei ihan varmaan ihan semmoista lukkoon lyötä lopullista vastausta ole. Jos sotajoukot olisivat sokeutuneet, niin hevosten, sotavaunujen ja joukkojen siirtäminen olisi kyllä ollut melkoinen operaatio. On tietysti mahdollista myös se, että jos sotajoukot sokeutuivat, niin tuossa tilanteessa hevoset, sotavaunut ja muutkin kantamukset sekä sotavarusteet jätettiin tuonne Dootaniin. Tämän ihmeen aktivoitumisen jälkeen Elisan sanat, ei tämä ole oikea tie, eikä tämä ole oikea kaupunki, seuratkaa minua, niin minä vien teidät sen miehen luo, jota te etsitte. Ne ainakin uppos aramilaisiin ilman minkäänlaisia vastalauseita. Ei tullut mutinaa, että mitä? Mitä se sanoo? Miten se aramilaisten joukkojen siirtyminen sitten käytännössä toteutuikaan? Niin ainakin se on varmaa, että Elisa sai heidät seuraamaan itseään 16 kilometrin matkan pohjoisen Israelin kuningaskunnan pääkaupunkiin Samariaan. Aramin joukkojen Dootanin piiritys sai näin inhimillisesti täysin yllättävän ja takuvarmasti odottamattoman käänteen, ainakin jos mietitään aramilaisia. Mahtoi Elisan aiemmin pelon lamauttama palvelijakin nyt paremmin ymmärtää, miksi Elisa oli niin rauhallinen kaiken tuon piirityksen keskellä. Ja mahtoi Israelin sotajoukot ja Samarian kaupungin asukkaatkin tuijottaa epäuskoisena Elisan Samarian muurien sisälle johdattamien aramilaisten sotajoukkojen saapumista. Kyllä siellä varmaan katsottiin vähän suu auki. Mitä ihmettä nyt tapahtuu? Suurin hämästyjien joukko taisi kuitenkin löytyä aramilaisjoukoista, kun Elisa pyysi Herraa avaamaan heidän silmänsä ja he saivat ymmärtää, missä he nyt olivat, kun he olivat saapuneet perille keskelle Samariaa. Ja luetaan toisesta kuningasten kirjasta luvusta 6, jakeesta 21, jakeeseen 23. Toinen kuningasten kirja luku 6, jakeesta 21. Kun Israelin kuningas näki heidät, hän kysyi Elisalta, surmaanko minä heidät, isäni, surmaanko heidät? Elisa vastasi, älä surmaa. Surmaisitko sinä ne, jotka olet ottanut vangiksi miekkasi ja jousesi avulla? Pane heidän eteensä leipää ja vettä, syököön ja juokoon, ja menköön sitten Herransa luo. Silloin kuningas valmisti heille suuret pidot. Kun he olivat syöneet ja juoneet, hän päästi heidät menemään, ja he menivät Herransa luo, eikä aramilaisia rosvojoukkoja enää tullut Israelin maahan. Israelin kuningas näki nyt tilaisuutensa koittaneen. Surmaanko minä heidät, isäni, surmaanko heidät? Israelille suuria ongelmia usein tuottaneen Aramin nyt paikalle tuotu vihollissotajoukko olisi nyt helppo tuhota hämmennyksensä keskellä. Israelin sotajoukot olivat vain käskyä vaille valmiina tuossa hetkessä. Jumalan profeetta Elisa ei kuitenkaan antanut tähän lupaa. Mahtoi Aramin sotajoukkoja puhutella se, että profeetta Elisa, jota he olivat jahdanneet, oli valmis nyt puoleltaan armahtamaan heidät.
Aramilaiset joukot olivat antautuneet vangin asemaan verrattavassa tilassa, niin pöllämystyneitä, nolostuneita ja valmistautumattomia taisteluun he tuossa hetkessä varmasti olivat. Elisan sanat, pane heidän eteensä leipää ja vettä, syököön ja juokoon ja menköön sitten herransa luo. Taisi saada myös kuningas Jooramin pasmat vähän sekaisin. Näin ei todellakaan epäjumalien palvontaan sekaantuneessa Israelin pohjoisessa kuningaskunnassa oltu varmaan koskaan totuttu toimimaan, vaikka sananlaskujen kirjassa siihen oli kyllä kehoitustakin. Luetaanpa sananlaskujen kirjasta luku 25, jakeet 21 ja 22. Sananlaskut luku 25, jakeesta 21. Jos vihamiehelläsi on nälkä, anna hänelle leipää syötäväksi. Jos hänellä on jano, anna hänelle vettä juotavaksi. Näin sinä kokoat tulisia hiiliä hänen päänsä päälle ja Herra palkitsee sen sinulle. Tämä vihollisen kestityshän oli suoranaisen armon ja rakkauden osoittamista niille, jotka olivat aiheuttaneet kipua ja tuskaa. Tässä näemme myös ennakkoväläyksen Jeesuksen sanoista käytännön tasolla. Luetaan Matteuksen evankeliumista luku 5, jakeet 43 ja 44. Matteus 5 ja sieltä jakeesta 43 Jeesuksen nimessä. Te olette kuulleet sanottavan, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihollistasi. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihamiehiänne ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka vainoavat teitä. Koen sanoa jollekin ystävälle, että avain sinun sisäisien haavojesi parantumiseen on siinä, että alat rukoilla sinua vastaan rikkoneen puolesta. Päätä siunata häntä, vaikka tunne maailmassasi se tuntuu perin haastavalta ja suorastaan mahdottomalta ajatukselta. Se, että kuningas Jooram järjesti oikein pidot viholliselleen ja päästi heidät sen jälkeen vapaasti palaamaan takaisin Aramiin oman kuninkaansa luo, oli ilmeinen Jumalan vaikuttama ihme. Tämä ei ollut mikään niinku semmoinen kiva kuningas tämä Jooram, että tykkää niin kuin pitää vihollisista hyvää huolta noin normaalioloissa. Tämä oli Jumalan ihme. Ja oli siinä Israelin joukoillakin ihmeteltävää kerraksi, jos kahdeksi tämänkin jälkeen. Voiko tämä oikeasti olla totta, mitä nyt tapahtuu? Uskon, että Aramin sotajoukotkin ymmärsivät näiden pitojen keskellä, että ihmeellinen ja käsittämätön armo oli kohdannut heitä. He tiedostivat, että he olisivat todennäköisesti kuninkaansa käskystä vastaavassa tilanteessa kylmästi tuhonneet Israelin sotajoukot. Elisa voitti pahan hyvällä, ja melkoiset huonon oman tunnon hehkuvat hiilet taisivat polttaa heidän päänsä päällä ja myöhemmin heidän kohtelustaan kuulleen Aramin kuninkaan päällä. Kun Aramin kuninkaan sotajoukot palasivat kotimaahansa, niin uskon, että koko maassa saatiin hämmästellä tapahtunutta. Jumalan Elisan kautta osoittama rakkaus vaikutti myös aramilaisiin rosvojoukkoihin. He eivät enää uskaltaneet tehdä ryöstöretkiään maahan, jossa Jumala soti rakkauden aseilla. Kveekarien seuran jäsen May Haviland avasi eräänä iltana huoneensa oven ja tyrmistyi nähdessään vantteran tummaihoisen miehen penkomassa hänen pöytälaatikoitaan. Hiljaa hän astui huoneeseen ja sulki oven perässään. Laske tuo kapistus, May sanoi. Minä autan sinua, sillä varmasti tarvitset jotain, mitä minulla on enemmän kuin minä, jos sinun täytyy varastaa se. Mykistynyt murtovaras katseli, kun hän avasi salalokeron ja työnsi korunsa miehelle sanoen olevansa pahoillaan siitä, että mies tarvitsi jotain niin välttämättä.
Yhtäkkiä mies pudotti aseensa ja pakeni eikä ottanut mitään mukaansa. Seuraavana päivänä Mayn postilaatikossa oli nimetön lappunen, jossa luki: "Rouva, en ole tuntenut kuin vihan ja pelon. Niitä pystyn käsittelemään, mutta olin voimaton teidän ystävällisyytenne edessä." Kertoessaan tarinaa May lisäsi: "Jopa aseet vaimenevat rakkauden edessä." Annetaan tämän iäkkään uskovan naisen rakkauden haastaa myös meitä Jumalan avulla rakastamaan tätä vihan täyttämää maailmaa. Tämän armilaisten sotajoukkojen kohtaaman armon ja rakkauden jälkeen ei tiedetä tarkalleen, kuinka kauan aramilaiset antoivat Israelin olla rauhassa, mutta ilmeisesti kuitenkin ihan vuosia. Mutta koska Aramin kuninkaan sydämessä roihusi se vallan laajentumisen polte ja viha Israelia kohtaan, niin se tiesi uusia konflikteja. Ja luetaan toisesta kuningasten kirjasta luvusta 6, jakeesta 24, jakeeseen 25. Sen jälkeen tapahtui, että Ben-Hadad, Aramin kuningas, kokosi kaiken sotajoukkonsa ja alkoi piirittää Samariaa. Heidän ahdistaessaan Samariaa kaupungissa syntyi suuri nälänhätä. Aasinpää maksoi silloin 80 hopeasekeliä ja neljännes kap-mittaa kyyhkysen sontaa 5 hopeasekeliä. Aramin kuningas Ben-Hadad toinen oli varmaan jäänyt, hänellä oli varmaan jäänyt kaivelemaan epäonnistunut profeetta Elisan ryöstöretkikin. Ylpeän kuninkaan mieli janosi kostoa ja hän oli päättänyt samalla laittaa koko Israelin pohjoisen kuningaskunnan polvilleen. Samarialaiset joutuivatkin totaalisen hädän keskelle, kun Aramin joukot piirittivät kaupunkia. Israelin sotajoukot olivat ilmeisesti perääntyneet aramilaisten massiivisen hyökkäyksen tieltä Samarian korkeiden muurien suojaan. Kaupunki siis sijaitsi kukkulalla 90 metriä ympäröivää laaksoa korkeammalla, joten sen valloittaminen oli erittäin vaikeaa. Aramilaisten olikin tyydyttävä piirittämään kaupunkia niin, ettei kukaan päässyt sinne tai sieltä ulos. Nälkä pakottaisi puolustajat ennen pitkään avaamaan portit. Tämä oli strategia. Raamattu antaa järkyttävän kuvan nälänhädästä, joka tuolla kaupungissa vallitsi, kun piiritystä oli kestänyt muutamia kuukausia. Muonavarastot olivat totaalisen tyhjät. Leipureilla ei ollut mistä leipoa, eli leipää ei ollut, se oli jo loppunut. Nyt meni kaupaksi sellaisetkin tuotteet, mitä tavallisissa oloissa pidettiin syötäväksi täysin kelpaamattomana. Aasin päästäkin, jonka ravintoarvosta ei tainnut päästä naapurille kerskumaan, sai maksaa 80 hopeasekeliä, eli noin 900 grammaa hopeaa. Melkein kilo hopeaa aasin päästä. Ja jopa noin 100 grammasta kyyhkysen sontaakin sai pulittaa 5 hopeasekeliä, eli noin 57 grammaa hopeeta. En tiedä, maistuisiko sulle. Kyllä oli eväät, oli karut. Ja tilanne meni lopulta niin vaikeaksi, että ilmeni suoranaista kannibalismia, jota tässä yhteydessä emme pysähdy nyt sen tarkemmin tutkimaan. Kuningas Jooram ei halunnut tunnustaa ja nähdä, että se, että Samariaa nyt piiritettiin, oli seurausta kuninkaan itsensä ja israelilaisten vajoamisesta syvälle epäjumalien palvontaan. Ihmisen on usein vaikea nähdä omia vääriä valintojaan, ja vikaa aletaan etsiä silloin toisista, erityisesti niistä, jotka haluavat tehdä niitä oikeita valintoja. Uskon, että Elisa oli kyllä selkeästi Jumalan profeettana varoittanut Jooramia ja maan vanhimpia siitä, mitä seuraa,
Jos meno Israelissa jatkuu ilman suunnan totaalista täyskäännöstä. Nyt he olivat joutuneet maksamaan kovapäisyydestään ihan käsittämättömän karmean hinnan. Ja luetaan toisesta kuningasten kirjasta luvusta 6, jakeesta 31, jakeeseen 33. Kuningas sanoi, Jumala rangaiskoon minua nyt ja vasta, jos Elisan, Saafatin pojan, pää on vielä paikoillaan tämän päivän jälkeen. Elisa istui talossaan ja vanhimmat olivat hänen luonaan. Kuningas lähetti miehen edellään, mutta ennen kuin sanansaattaja tuli Elisan luo, Elisa sanoi vanhimmille. Näettekö, kuinka se murhamiehen poika on lähettänyt miehen hakkaamaan minulta pään poikki? Kun hän tulee, katsokaa, että suljette oven ja pidättelette häntä ovella. Eivätkö jo hänen herransakin askeleet kuulu hänen jäljessään? Elisan vielä puhuessa heidän kanssaan kuninkaan lähetti, tuli hänen luokseen ja sanoi, tämä vitsaus tulee herralta, miksi panisin enää mitään toivoa herraan? Kuningas Jooramin ymmärrys oli kieltämättä totaalisesti pimentynyt. Ajatelkaa, kuningas, kuinka monta kertaa Elisa oli varjellut tuota kuningasta joutumasta aramilaisten väijytyksiin ja niin edelleen. Ja huomatkaa, että Jooram aikoi tapattaa profeetta Elisan Jumalan nimessä. Tämä oli hänen luopumuksensa todellinen pohjanoteeraus. Elisa istui talossaan valtakunnan ja kaupungin vanhimmat ympärillään. Neuvottelivatko he kaupungin tilanteista vai rukoilivatko he kaupungin katastrofaalisen tilanteen tähden, sitä me emme tiedä. Vanhimmat tiesivät, että onnettomuus oli tullut Israelin syntien tähden ja ainoa turva olisi vain elävässä Jumalassa. Oliko kuningas Jooram jäänyt yksin ja menettänyt otteen valtakuntansa hallintoon? Häneen ei varmastikaan luotettu. Ennen kuin tuo pyöveli oli Elisan talonovella, Elisa kertoo vanhemmille Herran antaman tiedon kautta, mitä pian tapahtuisi, ja näin hän ja vanhiten joukko osasi varautua tähän murhayritykseen. Vanhimmat olivat kartalla, missä nyt mentiin, ja ymmärsivät, että Elisan suojeleminen olisi heidän itsensäkin kannalta suurta viisautta. Jos profeetta Elisa tapettaisiin, kaupunkia kohtaisi vielä suurempi ja totaalisempi tuho. Kuninkaan lähetin tullessa hänen ensimmäiset sanansa, jos niillä viitattiin kaupungin nälänhätään ja piiritykseen, olivat kyllä täyttä totta. Tämä vitsaus tulee Herralta. Jatko kertoo, miten nöyrtymätön suhtautuminen edellä sanottuun tällä lähetillä oli. Miksi panisin enää mitään toivoa Herraan? Koen sanoa sinulle, joka olet mielessäsi ajatellut, että miksi panisin enää mitään toivoa Herraan? Herramme on sinun ainoa toivosi. Älä hellitä ja luovuta. Vielä saat nähdä, että apu sinullekin tulee Herralta, joka on luonut taivaan ja maan. Me katselemme seuraavassa profeetta Elisa ja Jumalan ihmeet saarnasarjan osassa, miten profeetta Elisan tuossa tilanteessa kävi. Aamen. Rukoillaan. Kiitos Herra, että sinä olet ihmeellinen ja voimallinen Jumala tänäkin päivänä ja kiitos Herra, että vaikeuksienkin keskellä sinä olet voimallinen auttaja. Auta, että mekin voisimme elämämme tilanteissa, haasteissa turvautua sinuun, hellittämättä otetta sinusta. Kiitos siitä Jeesus, että sinä olet meidän kanssamme, ihmeellinen Herra. Täytä sillä todellisuudella, millainen sinä olet, kaikkialla läsnä olevana, kaikki tietävänä, iankaikkisena, kaikki valtiaana. Anna sen todellisuuden tulla meidän sydämeemme niin, että ymmärrämme, kuinka tärkeää on turvata sinuun. Aamen.
Olkaa siunatut.